tänne sitä ollaan nyt sitten saavuttu Teijon kansallispuistoon, tähän ihan Salon kupeeseen. Ja tämähän on mulle sellainen koti kansallispuisto oikeastaan, että tähän ei ole kuin parinkymmenen minuutin ajomatka tuosta Salosta, missä itse sitten leiriä pidän, niin on kyllä kiva tänne aina palailla. Ja nyt itse asiassa onkin pitemmän aikaa, kun on viimeksi täällä käynyt. Ja nyt sitten tosiaan, niin mun on pitkään jo tehnyt mieli tehdä vähän tällainen video, missä käytännössä sitten oikeastaan kertoisi vähän siitä, missä on itse oikeastaan aloitellut kaiken sen retkeilyharrastuksen. Ja kyllähän se on nyt vaan sellainen homma, että tämä Teijo pitää kyllä ihan tosi vahvaa ykkössijaa siinä. Ja joskus aikana tosiaan, kun tämä oli vielä retkeilyalue, niin täällä tuli valtavan paljon vietetty aikaa. Että varmaan parhaimmillaan joku varmaan 50 yötä per vuosi tuli nukuttua täällä. Ja kesät, talvet ja sitä kautta kyllä tämmönen tosi kotoisa paikka ja tänne on aina kiva tulla ja se on vähän kuin menisi jonkunnäköiselle lomamatkalle, kun tänne tulee. Tuttu paikka ja kaikki hyvät muistot tulee täällä. Ja nyt sitten tosiaan niin on sattunut ihan älyttömän upea päivä. Oikeastaan tällainen tämän vuoden ensimmäinen oikeasti lämmin päivä. Ja nyt sitten olisi tarkoitus hiukan jonkunnäköinen leiripaikka tästä ihan ensimmäisenä löytää. Ja tähän onkin tämmöiselle saarelle tässä ihan Matilajärvellä, niin kanootin kanssa tulin ja tarvitsisi telttapaikka löytää, joku kohtuu turvallinen. Tässäkin on paljon tällaisia vanhoja puita, niin siellä on aina se vaara, että jos vähänkään tuuli yltyy, mitä se nyt oikeastaan tässä on hiukan tuuleskelee koko ajan, niin ettei tuu sitten mitään isoja karahkoja ja keppejä tuolta puitten latvoista sit niskaan, niin täytyy katsoa semmonen fiksu telttapaikka ja siitä ei muuta kuin sitten teltta pystyy ja katsotaan, mitä sitä keksitään tähän ehtooseen? Nyt kun täällä on tosiaan sen 15 vuotta suurin piirtein pyörinyt ja on kyllä jotenkin sellaisia nostalgisia vipoja, kun tänne Teijolle tulee. Päätin tosiaan ottaa ton mun Hilleberkin teltankin messiin ja kuitenkin mun ensimmäinen ihka oikea telttani. Siinä on kans sellaista tunnearvoa ja sen kanssa monta yötä täällä on nukkunut ja löytyi ihan kohtuullisen järkevä tuommoinen telttapaikkakin, että periaatteessa nyt voi vähän antaa armoa, kun mulla on taas sellainen aika prinsessapatja mukaan, niin siinä on tosiaan niin mukava nukkua, eikä haittaa, vaikka jos vähän jotain juurakkoa ja käpyjä alla, niin ei tule vaikuttaa yhtään mitenkään, ainakaan toivon mukaan yöuniin. Tässä on tosi mukava, kun tässä on tällainen laavu ihan vieressä kans, ja suurin piirtein mulla on ehkä 100 metriä tosta laavusta pistin teltan pystyyn, että jos nyt sattuu, että joku sitten ehtoolla vielä tänne tulee, niin saa ainakin rauhaksi sitten nukkuu ja annetaan heille sitten mahdollisuus sinne laavussa yöpymiseen. Ja tässä voisi käydä itse asiassa tuossa toisella puolen hiukan piipahtamassa tuolla vastarannalla. Ja se on tosi kivaa tuollaista kallioista seutua ja siellä on kyllä ihan yksi meidän lemppari laavu ja toi
Vikspaakkani ja totani, siinä on kyllä kans semmoista omaa taikaa ja kiva paikka ja totani, muutenkin näkemisen arvoinen kyllä koko toi ranta tuolla. Käydään kattoo, jos heillä otettaisiin kanottu tuohon toiselle puolelle. Vähän joutuu kantohommiin kyllä, mutta ei se haittane. Katsotaan, jos päästään tuosta tuulehalki kulkemaan ja turvallisesti vielä. Se on tärkeintä. Aika siistiä, kun toinen puoli on ihan tyyni. Oi hitto. Tässä kelpaa kyllä kelluskella. Ja... tää on jotenkin hienoa, kun tässäkin on niinku monta sellaista paikkaa, mistä on tosi fiksu päästä totani, ylös maihin ja tavallaan niinku turvallinen mennä kanootinkaan. Et on paljon sellaisia kallioja, mitkä laskeutuu tosi kivasti sinne. Niin ei tarvitse tosiaan sit olla niin huolissa siitä, että nilkat pyörii ympäri. Ja totani, täytyy sanoa, että tällainen niin kuin aloitteleva retkeilijä oli ihan huikea upea paikka. Ja myöskin kokeneemmalle retkeilijälle. Suosittelen kyllä ehdottomasti piipahtamaan. Ja nyt ei muuta kuin vastarantaa kohti. Ja siellä on muutama kiva tulipaikka. Ja katsotaan vähän, miltä maailma näyttää siellä suunnassa. Tässä mihin nyt saavuttiin, niin tässä on aika lähellä noita rantakallioita, niin tällainen Vikspäkin lahti. Tässä on tosiaan tosi kiva laavu ja yksi ihan meikäläisen lemppari laavu. Ja tossa on monta yötä tullut nukuttua ja toi on itseasiassa mielenkiintoinen, kun laavun suuaukko on ihan älyttömän pikkunen, niin tulee sellainen kotoisa tunnelma ja tää on muutenkin tosi upea. Upea koko tää alue ja mä en oo itse asiassa elämäni ensimmäisen riippumatto yönkin viettää varmaan joku 10 vuotta sitten tässä näin ja voi hitto, tää mä oon vieläkin niin fiiliksissä, että onnistu tällainen päivä tulee tähän, että vaikka tuolla on vähän tommosia tuulenpuskia, niin se rupee nyt vähän rauhoittumaan ja on kyllä kiva käydä vähän tutkia taas näitä paikkoja ja melko se rauhassa ollaan, tossa itse asiassa siihen vastarannalle, mihin mä teltalleen pystyn, niin tuli joku nuorisoporukka ja niitä on aina hauskaa kuunnella, kun voi hitsi, niiden elämässä on kyllä paljon draamaa ja kaiken näköistä ohjelmaa, niin voi hitto, siellä on kyllä semmoinen tunteiden vuoristorata joka kerta, mutta niitä on hauska kuunnella siinä iltatulilla ja kyllä ne siitä sitten jossain vaiheessa yleensä tippuu ja lähtee kotiin nukkuun, mutta varmasti hauska ilta tiedossa. Silloin kun tästä Teijos tuli kansallispuisto, tää paikka on muuttu luonteeltaan aika rajusti. Tää on tosiaan kävijämäärät aika reippaastikin lisääntys. Ja mä oon aina yrittänyt ajatella asia silleen, että kun kolikolla on aina 2 kääntöpuolta, niin täytyy sanoa, että ihan huikea upeat palvelut ja kaikki muut niin kun rakentunut nyt tämän kansallispuiston ympärillä. Ja varsinkin sillä ei ole käytännössä mitään väliä, mihin aikaan vuodesta tänne tulee, niin aina on saatavilla ihan kuivaa puuta. Ja se on kiva, kun se on tuommoista pitkää puuta, niin se sitten lämmittää 2 kertaa. Et sen kun sen sahaa ja sen kun sen polttaa. Ja joskus silloin muinoin, kun tuli paljon täällä retkeiltyä ja saattoi olla viikkokausia. Täällä ei näkynyt talvellakaan kenenkään jalanjälkiä. Se tuntui välillä ihan hullulta, että käy niinku yksin täällä vaan. Ja monta kertaa oli jotain tammikuun öitä, niin
tiesi, että on koko kansallispuisto, tai korjaa se, silloisessa niin kuin retkeilyalueella, niin ihan kokonaan yksi. Ja ne oli kyllä siistejä fiiliksiä. Mutta tota, niin, maailma muuttuu ja aina tulee jotain hyvää myöskin siihen lisää. Ja täytyy sanoa, että tota, niin on kyllä ollut hieno nähdä, miten paljon porukkaa on tänne Teijolle löytänyt ja päässyt kokeilemaan kaiken näköistä melontaa. Ja yleensäkin tällaista vähän matalan kynnyksen retkeilyä, niin se on kyllä ihan kaikin puoli siisti juttu. Ja toivottavasti tota, niin, moni ihminen pääsee tota, tänä kesänäkin tänne sitten retkeilemään ja nauttii näistä maisemista ja palveluista ja rutikuivista klapeista. Vähän tosi itse asiassa talveaikaa ostin itselleni uuden kanottimelankin ja se tosiaan se vanha jäi silloin syksyllä tota 2021 inarireissulla, niin jäi vähän tota niin jäi vähän oven väliin ja sehän halkes, mutta kyllä sen kanssa loppukausi vielä sinniteltiin, vaikka se oikeastaan tosta lohkeskin keskeltä puolet vekkaa. Ja mä halusin ehdottomasti, että täällä ei ole sit vaan ihan perus lakkapinta ja puu, että se lähtee saman tien sit tota, niin korkkaamaan tuolta ja vesitupaan, mutta niin kuin selkeästi isompi tämä lapaosa, niin huomaa, että ihan järjettömän paljon enemmän tulee voimaa. Et tota, ollut kyllä äärettömän hyvä osto. Se tai itse asiassa eka kerta vasta, kun mä lähden, on niin kunnon reissuun tämän kanssa, että lähinnä vaan mökillä tuli testattua. Ja on kyllä tota, niin näissäkin valtava ero, että tuli ihan yllätyksenä itselleen, että en ole koskaan älynnytkään, kun perus noitte, vähän tällaisten markettikanoottimelojen kanssa on sitten melonut ja nyt ostin ekan tällaisen kunnollisen, niin vähän rupeaa huikomaan pikkuhiljaa ja tota, niin mä itse asiassa menin helpoimman kaavan kautta ja tuli otettu burgerit messiin ja lähdetään niitten valmistukseen ja toki sit piti ottaa vähän myös jääkylmä Coca-Colaa, mitkä on tuon rantakaislikossa kylmenemässä. Toivottavasti tosiaan vielä, että ei muuta kuin ruoan laittoa ja vähän tulen tekoa ja saankin pikkuhiljaa ruveta valmistautua iltaa ja se on aina mukava hetki kyllä päivästä, että vaikka ei tänään nyt mitään hirmu raskasta ollutkaan.
nyt sitten, niin mä heitin äsken ponas sitten teltalle jo makupussin ja makualustan. Ja nyt sitten tosiaan varmaan ruuat heittelen tässä tauluun ja hetken aikaa ihmettelen ja ihastelen tätä ehkä vuoden ekaa hienoa kesäiltaa. Ja nyt tää selkeästi rupeaa kyllä hämärtyä, että aurinkokin nousee siinä 4.40 ton Forecan mukaan ja mulla on semmonen vahva epäilys, että mulla ei ole minkäännäköistä aikomustakaan nousta 4.40 kattoa auringon nousua. Koitetaan nukkua hyvät yöunet ja sitä kautta saada viikonloppu käyntiin sitten. Ja nyt sitten tosiaan niin seuraavaksi vähän burgeria tauluun ja on kyllä ollut silleen kaikin puolin taas huikein kivaa, kun tossakin iltaa kohde sitten tyyntys aika hienosti toi järvi, niin oli kiva tulla siitä kanootinkaan yli ja pääsi oikein nauttimaan siitä melomisesta ja tosiaan kähvelsin vähän puita sieltä toiselta puolelta ja saa tommoset pienet tulet tohon nyt sitten tehtyä ja ruuat lämmitettyä. Ja onhan mulla itseasiassa kaasukeitinkin mukaan, että vähän lähinnä sen takia sitten, että jos tuolla olisi enemmän sitten ollut porukkaa joka puolella, niin olisi sitten saanut rauhas laittaa ruuat sen kanssa. Mut nyt kun täällä on aika rauhallista, että muutamia ihmisiä tossa näkynyt, niin aika kiva kyllä tässä laitella sitten ruokaa. Ja tässä saakin sitten tosiaan safkan jälkeen pikkuhiljaa pistää päätä tyynyyn ja valmistautua tuohon huomiseen päivään. Ja ollut kyllä tähän saakka ainakin tosi kiva reissu. Hyvää huomenta. Se itse asiassa aloittikin tossa viime yönä hiukan tuulemaan reippaammin ja nyttenkin tässä aamulla niin aikamoisia aaltojakin saanut näin pieneen järveen ja onneksi käynyt silleen tuuri, että tossa nyt kuitenkin ne aallot vie sinne suuntaan, mihin mä tosta lähden melomaan, niin mä veikkaan, että siinä pääsee ehkä kohtuullisen helpolla, kun heittää kamat kyytiin ja painoa paljon vaan kanootin etupäähän, niin se pysyy paljon vakaampana. Ja
siitä sit oikeastaan aamiaisen laittoon ja siellä onkin sit sellaisia herkkuja kuin vähän banaania ja sitten on mandariinia ja puuroa ja teetä siihen kylkeen, niin se on semmonen aika perinteinen tällainen retken aamiainen meikäläiselle, et jotenkin fressit hedelmät varsinkin, niin kyllä ne on kova juttu täällä metikössä. Ja tota niin, nyt sit tosiaan niin seuraavaks varmaan heitetään aamiainen tauluun ja tota, mietitään seuraavia suunnitelmia, mut tässä rupeaa selkeästi nyt tuuli yltymään koko ajan, et tässä ei hirvittävän kauaa kyllä viihdy enää, et menee jo. Täytyy kuitenkin turvallisesti päästä kanootinkaan rantaan, niin katsotaan mitä siitä tulee. Tällaiset yöylireissut, varsinkin täällä eteläisessä Suomessa, on jotenkin tosi helppo toteuttaa ja niissä on aina sellaista lomailun fiilistä, kun ei tarvii ottaa juurikaan sitä tavaraa mukaan. Et oikeastaan jos nappaa jonkun makupussin, makualustan, kesäaikaa jos itikat häiritsee, niin jonkun näköinen teltta ja sit jos kahvi maistuu, niin notskipannu ja tulitikut ja vaikka joku retkikeitinkin messiin, niin niillä pärjää ihan älyttömän hyvin. Ja muistan kyllä niin kuin hyvin silloin, kun itse aloittelin näitä retkihommia, niin mulla oli oikeastaan kamat kaikki muovikasseissa ja mä olin vanhemmilta lainannut pari jotain 70-luvun tollaista makuupussiin ja ne oli kyllä siis, ei hitsi, ne oli niin uskomattoman kylmiä säkkejä, mutta niin kun heitti kaksi päällekkäin, niin pärjäs sellaisia pikkupakkasillakin. Aina oli kylmä, mutta se teki sen, että kiinnosti hirvittävästi enemmän koko ajan kehittää sitä omaa taitoa, että pärjäisi mahdollisimman pienellä siellä mettässä. Ja varsinkin tällaisella eteläisessä Suomessa, missä on puustoa ihan älyttömän paljon ja täällä on kohtuullisen hyvä suoja täällä metsäsiimeksessä, niin ihan iisisti voi lähteä vaikka jonkun parinkympi festariteltan kanssa. Se pärjää ihan uskomattoman hyvin täällä ja kunhan pitää vaan sateen ja itikat loitolla, niin eihän siinä käytännössä teltalla sen ihmeellisempää virkaa täällä eteläisessä Suomessa niinkään ole. Ja kun ei aina pääsee tuulta piiloon ja jotenkin silloinkin tosiaan joskus junnuna, kun täällä niitä muovikasseja kanteli, kun ei ollut fyrkkaa edes reppua ostaa, niin sit tota niin, se oli kyllä hauskaa, joskus niinku miettinytkin sitä, että jos nykyään tulisi tänne jonkun muovikassien kanssa haahuilemaan, niin jengi kattois varmaan, pitäisi ihan spurkuna tai jotain muuta vastaavaa, mut tota, silloin kiinnosti retkeily paljon enemmän, mitä se varusteurheilu siinä ympärillä. Että tälleen jälkeenpäin sitten niin on rupenut tosi paljon kiinnostaa myöskin ne varusteet, kun on haahuillut tossa vuosien saatossa vähän siellä sun täällä, niin huomannut, että kyllähän ne aina sitten auttaa hirvittävän paljon ja varsinkin kun on jotain pitkiä vaelluspäiviä ja väsyttää, niin tota, on se kiva, kun se teltta nousee sitten silt seisomalta pystyy ja kaikki pelittää. Ja mullahan itse asiassa kaasukeittimenäkin tollanen ihan perus priimuksen maimer ja taitaa olla kaikista halvin, mitä kaupasta löytyy, mut se on mulle riittävä, se on ihan pommi varma, siinä ei ole mitään liikkuvia osia. Jos vaan löytyy tulitikut taskusta ja on kaasua pöntössä, niin se pelittää just sen, mitä sen pitääkin pelittää. Ja mulla tosiaan riittää, että se vesi kiahahtaa ja mä en tarvii sen enempää. Mut kyllä tämä retkeily, niin tämän pitää olla kaikilla mahdollista. Ja ehkä vähän toi somekin on tehnyt sitä, että
siitä on nyt tullut hiukan sellaista varusteurheilua jossain määrin, mutta tota, niin se maailma muuttuu ja täytyy koittaa muuttua mukana. Ja nyt ei muuta kuin pistetään loput kimpsut ja kampsut kasaan ja mennään katsomaan, miten tuolla järvellä selvii sitten ton kanhootin kanssa. Ja toivottavasti hyvin ja on uusi melani, ei voi ainakaan sen piikkiin pistää, että nyt se on enää sitten miehestä kiinni. Ja tää oli tällä kertaa tällainen reissu ja kiitti kun olit messis ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan taas ja koko kesä edessä vielä, niin ihan mahtavaa, tulee varmasti paljon hyviä retkiä ja toivottavasti myös sinnekin suuntaan löytyy hyviä retkiä.